Tänään on 1. päivä joulukuuta. Lohiksen ensimmäinen joulukalenterin avaus. Täältä tuli oikein. Tuliko tommonen kuvakortti? Ja sitten toi lenksu, mihin niitä aletaan keräämään. Mikäs toinen kuva siellä on? Siellä on pallo ja tipu. Vau! Nyt tehdään ihan ekana Lohikselle puuro tänne jäähtymään. Ja sitten aamutouhotellaan tossa ja sen semmoista. Täytyy katsoa jos Lohiksella. Jos vaikuttaa, että on kauhean nälkä, niin sitten otetaan vähän jo pilttiä tai nassua tai jotain sillä aikaa, kun tää puuro jäähtyy. Nyt katsotaan. Ja sitten kun saadaan nyt nämä kaikista tärkeimmät aamutouhutukset tehtyä, niin sitten katsotaan toi Lohiksen toinen joulukalenteri tosiaan. Ja sitten siis mulla on Repeen tekemä joulukalenteri, niin nyt vähän on semmonen, että tekisi mieli mennä kipittää jo sinnekin. Se on tuolla makkarissa. Niin joo, mutta tehdään nyt nämä tärkeimmät. Ole hyvä. Nyt on syöty aamupala ja vaihdettu vaippaa ja saatu vaatetta päälle. Ja mä alan nyt vaihtaa sittenkin verhoa keittiöön. Ei kovin jouluinen nyt ole täällä tämä olemus vielä. Siis mä oon nyt kyllä niin hätähousu aina, että nyt en tiedä onko tää ihan ryppyinen. Tää on ollut tuolla vuoden kaapissa tietysti. Niin mut katsotaan. Otetaan sit pois ja silitetään, jos on ihan kamala. No niin, tuleeko äitille apuri sieltä? Tuleeko? Liukasta, liukasta. Äiti sai apurin. No tuolla on keskellä tommonen ärsyttävä vähän ärsyttävä tommonen taitos tullut ainakin, mutta täytyy sitä kohta nyt asetella. Mutta on se nyt parempi kuin nuo tommoset vaaleanpunaiset verhot, niin ehkä nyt tähän jouluksi, joulukuun ajaksi. Vautsi, hyvä! Vaude! No niin. Nyt äiti sai videolle oikein kuule. No siinä oli hyvä seisomatuki. Nyt saat vaan hui hui hui. Ei haittaa. Äiti sanoi vaan hui hui hui. Mä alan tekemään nyt itselleni aamupalaa tähän väliin. Ja joo, sit mä en tiedä, pitäisikö mun odottaa, että Myhis menee niinku ekoille päiksyille ja vähän sit vasta ihmistäytyy, vai pitäisikö mun nyt ihmistäytyä tässä sit samalla. Mut katsotaan, nyt eka ainakin aamupala. Ei oo nyt tätä kummosempi aamupala. Leipuskaa ja kaakaota. Möhis meni nyt päiksyille ja mä tulin nyt ihmistäytymään. Siis musta tuntuu, että eiliset levinneet vanhat meikitkin oli parempi kuin tämä todellisuus. Mä oon nukkunut toissa yönä 2 vai 3 tuntia sitten ennen kuin lähdettiin tonne
sukuloimaan synttäreille, niin nukuin Möhiksen kanssa samaan aikaa päiksyjä ehkä, en tiedä, puoli tuntia nukahinkohan. Elikkä siinä on niinku eilisen unen saldot, aamulla sen pari tuntia kun vihdoin nukahin ja sitten joku puoli tuntia päikkäreitä. Ja viime yönä olen nukkunut 2 tai 3 tuntia. Niin alkaa vähän tuntumaan kyllä nuo tunnit tässä nyt kyllä pikkuhiljaa. Ja siis vaikka mua iltaisin väsyttää, niin mä en vaan saa unta. Sitten jossain vaiheessa, kun mä en ole saanut unta, sit mä jään venaamaan, että okei, no Möhis herää kohta maidolle ja niin poispäin. Ja sitten yhtäkkiä onkin aamu tai aamuyö. Ja sitten mä nukahan 5 maissa tai jotain vastaavaa. Ja tää on vähän silleen nyt turhauttavaa tai silleen kun siis mä oon ollut, tai niinku, että oon kärsinyt aina siis jostain uniongelmista ja nukahtamisongelmista tai vaikeuksista niinku ja kaikkea, mutta raskaana kun ei hirveästi saisi niinku ottaa vaikka melatoniinia tai niinku tommosia, niin se on vähän haastavaa sitten. Niin mennään sitten näin eteenpäin. No nyt on edes vähän ehkä ihmistä. Ja sit hiippaillaan tänne. Augustas vähän sälekkaihtimia. Tännepä makkariin. Ja nyt katsotaan ja etsitään täältä joulukalenteriluukku. Siis Repe tosiaan yllätti mut ja oli tehnyt mulle joulukalenterin tämmöisen valtavan. Mä en nyt muista enää kummassa se sanoi, että on niinku ykkösestä johonkin ja sit loput on toisessa. Ehkä tässä on, muistaakseni johon mulla on meikkiä kädessä. Jo, katsotaan. Luukku numero 1 löydetty. Nyt aukastaan. Siis mulla ei oikeasti mitään tietoa, mitä näissä voi olla. Tuolla oli aika isojakin paketteja. No sitten Repe kyllä kysyykö se Nokko vai Celsius-jutuista. Yksi päivä mulla viestilee, tuolla oli kyllä tölkin muotoisia paketteja myös, mutta what? Täällä on pitkän näköinen kirje. Mä oon itse asiassa puhunut tästä, mutta katsotaan onko täällä mainintaa tästä. Yes. Ihana luukku. Nyt on päiksyjä nukuttu ja sitten on syöty vähän kasvissosetta ja jälkkäriksi banaania ja vettä ja Repetäti on tullut. Me hörpätään Repen kanssa kahvit ja sitten lähdetään vähän kirppistelemään. Pysymään kirppiksellä hereillä. Paitsi että äitikin nukahti tuosta äsken hetkeksi aikaa. Ja. Taas on jo melkein ojaa täällä. Joku rupes kattelemaan jotain työukkoja tuolla tietyömaalla, mutta aivan täyttä liioittelua. Sanoin, että unohdin vilkun, kun katsoin, että oliko hyvännäköisiä työukkoja. Hän ilmoitti mielipiteensä kuvaamisesta. Jep. Nyt on kirppistelyt kirppistelty ja me tultiin Prismaan vielä. Huhejaa. Onko hyvä suosimi? Käydään kattoo Mikolle täältä yhtä joululahjaa vielä ainakin. Ja mä veikkaan, että täältä saattaa oikeasti löytyä itse asiassa. Hyvää aikaista huomenta. Kello on vähän vaille 6. Mä oon herännyt joskus 2:30 maissa. En oo saanut sen jälkeen enää unta ja nyt mä sit hetki sit nousin, kun ei jaksa kyllä pyöriä enää sängyssäkään. Ja joo. Mä ajattelin, että mä olisin mennyt tekemään vaikka riisipuuroa. Mä ostin jo aikoja sitten siis riisipuuroa ja siihen sen maidon, niin siitä maidosta alkaa mennä kohti jo päiväys.
jos en mä pikkuhiljaa tee sitä, niin voisin tehdä sitä nytten, kun on niin kuin tälleen ajoissa hereillä ja möhiskin nukkuu vielä ja semmoista, niin joo. Nyt mä laitoin veden kiehumaan ja kahvia tulemaan ja täytyy ottaa aamulääke ja ehkä sitten vähän jotain aamupalaa, kun tuossa nyt kestää kyllä hetki aikaa ennen kuin sit toi puuro on valmista. Pitää ihan hirveetä ääntä toi kahvinkeito, oikeesti möhis varmaan herää tuolta kohta. Nyt rupesin juomaan kahvia. Tai itse asiassa lisään näköjään tänne. Tilanne meinasi ollakin jo ihan sos. Ja sitten takas tää tonne kuumalle levylle. Se oli noin. Mitäköhän niin oikeesti mä nyt sählään tässä samalla, mutta siis nyt mä käyn kurkkaa sen möhiksen ja sit mä alan kahvittelemaan ja nyt on puuro kannen alla kiehumassa ja joo. Sittenpä sitten kakkosluukku. No nyt sitä herättiin. Kello on 8:30. Menin hiippaille kattoo, että miksei nyt yhtään heräile jo maidolle, niin nousi saman tien pystyyn, niin taisit chillailla siellä kuule. Vaan silmät kiinni rauhassa vielä, niinkö teitä? Joo. Mitäs tuli joulukalenterista? Tuliko sukat? Semmoset hienot? Ja sit katsotaan taas toinenkin kalenteri. Joo. Ruvetaanko syömään puuroa vihdoin? Joo. Oho, tuolta äiti auttaa vähän. Sitten katsotaan, missä se olisi kakkonen. Katoppa, otappa tuolta narusta kiinni. Just sinne päin. Ei ihan se. Äiti auttaa täältä nyt sulle. Tuolta vedetään kakkonen. Vau! Siellä on eilinen ykkösluukku. Vautsi! Nyt alkaa kyllä olla tämän päivän motivaatio jo aika hukassa. Vähän liian monta päivää putkee kyllä nukkumatta. Tultiin nyt vauvakerhoon ekaa kertaa. No nyt on kerhossa käyty. Onneksi mentiin, vaikka niinku taas meinasi olla silleen, että ei todellakaan mennä. Kun mulla meinasi loppua niinku huumorintaju tässä kotona jo, niin mä ajattelin, että en todellakaan lähde nyt mihinkään uuteen paikkaan sähläämään, mutta onneksi mentiin. Möhis olikin aika energinen tapaus. Ja kyllä mä tiesin, että se täällä kotonakin aika kovasti touhottaa, mutta kyllä tuolla niin kuin muut lapset, nuoremmat ja vanhemmat vauvat, niin osas myös olla silleen rauhassa, äitien vieressä istumassa. Möhis ei, mutta pääsi, että viihtyi ja näytti tykkäävän, mutta sanottaisiko näin, että oli aika vilkas tapaus tuolla. Mutta eihän se mitään haittaa. Mutta siis joo, nythän Möhis meni päiväunille. Sehän väsähti tuolla oikeasti, kun se tosissaan niin kovasti touhotti siellä
Niin mäkin rupean nyt syömään ja meillä on täällä niinku aamun kaikki lelut ja kaikki leikit levitettynä, niin mä syön ja alan sit siivoamaan ja semmoista. Hengähdän.